pienempää mikkiä. Kääri vaan. Jep. Yeah. Jep, jep. Vesilokseni ulos ja sain sitä 5 euroa. Viis pientä elämää ja pääsen vielä Kimmolle. Jep, jep, jep. Voi perse, meidän piti tähän jotain keksiä. Koska se on niin nerokasta ja painaa taakseen nappia. Jep, jep, jep. Käsin oireyhtymästä, jonka oire on. Jotain on. Veisi ilokseni ulos ja sain sitä 5 euroa. Viis pientä elämää ja pääsen vielä Kimmolle. Voi perse, meidän pitään jotain keksiä. Koska se on niin nerokasta, painan taakseen nappia. Käytä piiloon. Käsin oireyhtymästä, jonka oire on. Jota jotain on. Kirjoittaa. Taita kankaan reuna sopivan levyiseksi, käännä kangas saumasta poispäin noin 6 mm reunataitteesta. Jätetään näkyviin. Katso kuvaa. Ne vittu meni. Joo. Aseta kangas painijalan alle ja taitettu reuna ohjainta vasten. Hieno homma. Säädä ruuvista niin, että siksas hommel juuri yhtään taitokseen. Kuten kuvaa.